Tämä video on mahdollistettu EA Creator Networkin kautta. Moikka vaan kaikille ja itse asiassa hyvää itsenäisyyspäivää, nimittäin tämä video tulee itsenäisyyspäivänä. Ja joo, tällä videolla ei tehdä kyllä mitään itsenäisyyspäiväjuttuja, vaan mä esittelen uuden kitin, joka on tullut Simsiin ja sain koodin siis EA:lta. Mä en ole ihan varma, miten mieltä mä oon tästä, että nimi on siis Modernia miesten muotia ja ilmeisesti nämä kaikki vaatteet on myös oikeassa elämässä, eli täällä on joku yhteistyö jonkun muotityypin kanssa tai jotain. Ja okei, on kiva, että me saadaan lisää miesten vaatteet Simsiin, mutta sit jotenkin en mä tiedä. Ja musta tuntuu, että näitä kittejä tulee koko ajan. Ja, tai silleen ainakin mun mielestä näitä on tullut ihan hirveästi. Että tuntuu, että koko ajan, jos mä niinku itse maksaisin näistä, niin en ainakaan tätä esim. Ostaisi. Sen mä tiedän jo heti, koska mä tosi vähän pelaan miessimeillä. Mutta täällä lukee, uppoudu yksityiskohtiin, päivitä Simsin vaatekaappia trendikkäällä perusvaatekappaleella. Soljuvat muodot antaa asulle kuin asulle uutta viehätystä, kun taas vetoketjut, aukot ja laskokset lisäävät arkivaatteet. Vaatteisiin nykyaikaisen silauksen. Sitten on teet tyylikokeiluja. Nämä hienostuneet ja kumoukselliset tyylit virkistävät arkivaatteita. Leikittele pivarkakkuhelmoilla, vekkihameilla ja ristikkoneuleilla tai yhdistä huoliteltu paitamekko ikonisten mokkasiineen kanssa ja ryhdy nousevan kulttuurin sanansaattajaksi. Okei, vaikuttaa sille ihan kivalta. Nyt lähdetään käymään läpi näitä. Mä latasin Galleriasta vaan jonkun jäbylin tänne meille. Ja koska tää on siis tämmönen vaatekitti, niin tässä ei ole mitään hiushommeleita tai tämmöistä. Se, että tää nyt näyttää, että täällä olisi jotain uusia juttuja, mutta kun mä en oo avannut Simsia hetkeen, joten joo. Katsotaan ensin täältä, että onko täällä siis hattuja. No ei ole tullut. Mä en tiedä, miksi toi näyttää niin kuin, että toi olisi uusi. Onkohan muuten peruspelissä tullut uusia jotain päivityshommeleita? Saattaa ehkä, että olisi tullut. Mä en tiedä, mikä toi tonttulakki tossa esim. On. Mutta katsotaan. Eli ilmeisesti tässä on tullut 10 paitaa, eli vaikuttaa lupaavalta, mutta mä tosi harvoin itse pelaan miessimeillä. Mutta katsotaan, että millaisia nämä vaatteet on. Ja just silleen, kun puhutaan niinku muotisuunnittelua, ja jos te mietitte muotinäytöksiä, niin musta tuntuu, että muotinäytöksissä on tosi usein sellaisia vaatteita, mitä ei ehkä välttämättä pitäisi niinku muuten vaan. Mutta ainakin vaikuttaa lupaavalta, kun katsoo näistä. Mutta tässä on nyt joku tämmönen rotsi. Mä en tiedä, onko toi jotain nahkatakia tai jotain. Mutta tässä oli ilmeisesti mätsäävät kanssa niinku housut. Mutta hyvä, että tämän saa erikseen, koska yleensä noi kokoasut ei välttämättä ole niin kivoja. Mutta tollanen. Sitten täällä on tosi paljon siis neuleja. Eli tossa kun näkyy, niin tosi paljon neuloit. Vitsi, mun ääni on kyllä maassa. Mä en oo siis kuvannut kun sen yhden videon niin kuin kipeyden jälkeen, niin vaikea puhua pitkään putkeen. Sen takia tää on vähän lyhyempi video muutenkin. Mutta tämän näköinen paita, tästä mä en silleen tiedä, mitä mieltä mä oon. Mutta siis jos nämä kaikki vaatteet on niin kuin oikeassa elämässä, niin en tiedä, että onko noin niin kuin aukkoja vai jotain on kai. Mä tähdättää joltain joulupaidalta ehkä, niin ihan kiva. Just silleen nämä perusvärit, niin ihan ok, mutta tuskin tuun siis käyttää tätä itse. Sitten täällä on joku, no tää nyt ainakin näyttää nahkatakilta. Siinä on kivat tommoset vetoketjut. Tässä valkoisessa värissä ja mustas näyttää oikeesti aika hyvältä. Nää ruskeat sävyt on ehkä semmosia, mitä itse en tuu käyttää, mutta joo, ihan hieno tämmönen nahkarotsi, tuolla on tommoset kivat yksityiskohdat. Sitten on tällainen paita, mun mielestä meillä on, mä olen sanonut, että meillä on näitä paljon, mutta tässä on näköjään tossa kauluksessa kuitenkin vähän erilainen tommonen yksityiskohta, että noi napit menee tolleen vähän eri lailla. Näköjään nämä hihatkin on vähän erinäköiset, eli tää on tosi nätti. Tästä mä tykkään kyllä, sopii tosi hyvin, ja eikö niin, tää oli tää niinku ruutupaita. No ruutuvärisenä ihan ok, tai niinku flanelli tai tämmönen, tästä on hieno, mutta sitten sopii ihan tälleenkin, vaikka johonkin juhliin, kauluspaita tai tämmönen. Sitten on tällainen, tää on söpön näköinen, noi pallot näyttää aika oudolta, vai onko ne jotain hellemmiä vai mitä noi on, mä en tiedä. Mutta tällainen neule, tossa on tosi kivat noi kuviot tai noi. Okei, värivaihtoehdot on tämmösiä. Tää on ihanan värinen ja sit justiinsa, oi tässä, tossa muuttuu toi. Mä en tiedä mitä noi pallurat tossa on, mut siis tää nyt näyttää kans tosi semmoselta jouluselta neuleelta, mitä vois pitää just simeellä jouluna päällä ja tälleen. Toi on kyllä nätti. Sitten meillä on tämmönen, miksi tuolla on reijät kainaloissa? Okei, ei mitään hajua, miksi? Voispa toi Sim nostaa vaikka kädet ylös, niin mä näkisin, että miltä noi näyttää, mut joo. Toi alareuna on tommost jännää, ja sit tossa on tommost niinku, näyttää jotain kekseiltä tai jolta. Okei, mä en tiedä mitä mieltä mä oon tästä. Minkä takia täytyy olla kainaloisreijä? Tauvel tulee kylmä, joo, mut tuskin se tarvii tuuletusaukkoja. Okei, sit on tällainen neule, ja tässäkin on nyt, tää tyyli on vähän tämmöstä, että niinku rikkinäisiä vaatteita tai tällaisia, tai niinku tässäkin neuleessa. Tää näyttää oikeesti hyvältä.
tästä mä tykkään myös. Eli tossa on niinku tommosia revittyjä kohtia, mistä näkyy niinku läpi sit joku toinen paita. Okei, toi kukkakuosi, en tiedä, ihan ok. Sit löytyy kai siihen tällainen, toi on hieno. Toi ruskea sävy, mä en tykkää tommosesta ruskeasta. Nää paidat on ihan ok oikeestaan. Sit katsotaan tää. Tää neule näyttää tosi hyvältä, istuu hyvin kyllä tälle Simille. Tässä kitissä tuli myös siis kaikki homeita tämmösiä. Mun pitäisi joskus testaa, koska niinku musta tuntuu, että mun kellään miessimillä ei ole niinku ollut homeita, niin vois joskus laittaa niinku just Simeille homeitakin ja tälleen niinku näille. Mutta tota, joo, tässä on taas, mä en nyt tiedä, tossa on niinku toinen tähän salmiakilta toi paita. Tossa on niinku leikattu tommosia kuvioita. Okei, tää on liian räikeä väri. Onks toi niinku ruskea punainen, en mä tiedä. No joo, siis tästä mä en kyllä itse silleen tykkää, että joo, tommonen joku kauluspaita hommella, mut ei ehkä, tai kauluspaita, siis tuolla on tommonen, ja sit siinä on päällä joku tommonen, en mä tiedä. Mut joo, ihan ok, sit on myös joku tällainen, tästäkään mä en silleen hirveästi välitä, että ihan kivat on nää värit, mutta tuskin tätä tulisin käyttämään minun Simeillä. Mut joo, mä toivoisin, että ois niinku, en mä tiedä, joku tää on niinku yhteistyössä niinku jonkun niinku muotityypin kanssa, mutta olisi ollut kiva, että tulisi jotain perusteepaitoja, jotain semmosia erilaisia, tai silleen, että kun joo Simsis, no en mä tiedä, onko Simsis hirveästi miesten vaatteet semmosia kivoja, niin ehkä olisi halunnut, että olisi tullut enemmän jotain muuta kuin pelkkiä neuleita. Mut joo, sit katsotaan housut, ja sit sen jälkeen noin koko asuttaisi housut kautta hameet, kun tässä oli tullut semmosiakin. Okei, eli täällä ehkä vaihdetaan muuten toi paita. Mä mietin, että mä voisin vaikka jättää ton tohon, mut tossa ei nyt näyttöi tota yläreuna periaatteessa tosta, mut se on siis joku tollanen, sit takaa tollanen. Okei, eli nää housut siis mätsäs siihen nahkatakkihommaan. Nää on tosi nätit, mä tykkään, koska Simsissä ei hirveesti oo mitään housui miehille, tuolla on kunnon habaajalat. Mut joo, eli tommoset näyttää kyllä hyvältä, hyvät värisävyt löytyy. Sit on tullu, nää sopii siihen yhteen svetariin, koska tossa on nyt samanlaisia outoja palluroita. Otetaanpas taas paita pois, eli noin niinku, tossa on tommoista rypytystä tai tollasta. Ja värisävyt on sit tällaiset, löytyy punaista, ja joo, eli ihan hienot tämmöset siistit housut. Sit on tällaiset, ja otetaan taas, okei, nää on niinku, en mä tiedä, nää on jännän näköiset. Nää näyttää, onks ne niinku juhlahousut vai mimmoset vai arkihousut, en mä tiedä, mut noi taskut näyttää tai tommoset oudot, eiku mitä. Okei, miksi tossa on, mä en tiedä. Okei, ei ehkä ihan niinku mun tyylistä housut kyllä, en ehkä tämmösistä hirveästi tykkää, tuskin tuun käyttää. Okei, nää värit on vähän semmosia, että joo, ei, ehkä niinku sopii jollekin, en mä tiedä, popparaiselle kuka asuu maalla, en mä tiedä. Okei, joku saattaa tykkää, mutta siis tää on vaan mun mielipide, mä sanon mun mielipiteet, että älkää pahoittako mieltä. Jos teidän mielestä joku on hieno, niin mun mielestä ei välttämättä, mutta nää housut ainakin on hienot, otetaanpas toi taas pois. Eli siis ei oo taskuja, paitsi tuolla takan tommonen iso tasku. Okei, nää housut näyttää kyllä hyviltä, just tämmöset niinku löysät, mutta sit kuitenkin näyttää, että nois jotain niinku, no joku kangas, ei ehkä farkkuu, mutta kivan näköiset, sopii tosi hyvin tämän paidan kanssa. Sit täällä oli, onks täällä niinku tullut yksi hame tai tällainen. Eli siis mun mielestä tätä voisi ihan hyvin käyttää niinku, just niinku ehkä naissimeelkin. Tää voisi sopia semmosellekin ihan hyvin. Mutta siis tämän näköinen hame, en oo siis ikinä varmaan käyttänyt mun miessimeel hameita. Miehetkin voi käyttää hameita, et siinä ei mitään väärää. Et jos sä oot poika tai ihan sama mikä sukupuoli, miksi sä luokittelet itsesi, niin voit käyttää hameita. Kaikki saa käyttää hameita. Mut joo, sitten meillä on vielä tällaiset. Eli okei, ne on aika kivat oikeesti. Ehkä vähän silleen oudon näköiset, mut silleen vitsi, kun ei pääse hirveän lähelle, mutta siis tuommoista jotain random raitakuvioa tai tuommoista. Nää näyttää kyllä enemmän ehkä leggingseltä mun mielestä. Eikö näitäkin leggingseltä? Nää näyttää yöhousuilta. En mä tiedä. Mustisversioissa ehkä ei, mutta sit näistä tulee mieleen just ehkä silleen, että yöhousut laitettu jalkaa tai jotain. Mut okei, siinä oli siis kaikki housut. Ja nyt jos täällä on jotain ihmisiä, ketkä ihmettelee, miksi mä katson kaikkiin, niin siis niin kuin näkyy näistä logoista, niin tota, nää on eri kiteistä. Tää on tosi tyhmää, kun kittejä ei voi niinku luokitella. Kun näitä on paljon, ne pitää etsiä. Katsotaan sitten, täällä on näitä tällaisia kokovartaloasuja. Eli okei, tässä on vähän niinku kaksi samaa asua, mutta mä en tiedä mikä virka tuolla niinku
tuolla neulehommelijutulla on, mikä tossa on. Ehkä silleen tuo vähän lämpöisyyttä tähän luukkiin. Mutta siis katsotaan, jos niinku tossa on normisti tommonen kaulus. Okei, tää on nyt ehkä semmonen asu, mitä tuskin tuun käyttää mun simeellä. Että tossa on kanssa joku tommonen hame yhdistettynä tommoseen hienoon paitaan. Ja sitten se oli tää neulehommaversio. Sitten meillä on joku tällainen. Eli tässä on todella pitkä tämmönen paita kautta mekko tai joku tällainen. Ja sit siinä on kans tommostetut housut. Ihan ok, tuskin tuun tätä hirveästi käyttämään. Tossa on itse asiassa noin housut. Kuuluis noin housut tuohon samaan settiin? Kuuluu niin kuin on koko vartalo asui. En tiedä, ihan ok. Sitten on joku tällainen. Tää näyttää hän shakki tota laudalta. Tommilaudalta. Mut joo, eli siis tällaisia. Tää on tota, tässä värissä ihan hienoa. Mut en mä tiedä, nää on vähän semmosia erilaisia ja erikoisia, että tuskin tuun itse käyttää. Tää näyttää tosi hyvältä. Tossa on itse asiassa ne housut yhdistetty tähän paitaan. Vitsikö tämän paidan olisi saanut erikseen, koska tää paita taas näyttää just semmoiselta, että tämmöstä mä voisin oikeesti pitää mun siville. Toi just näyttää semmoiselta coolilta tyypiltä. Mut joo, eli tollanen. Ja siinä oli itse asiassa nämä koko vartaloasut. Eli koko vartaloasut oli tullut 5 kappaletta. Ja mä veikkaan, et ei oo siis tullut mitään tämmösiä, koska tää on nyt niinku muoti kitti homma, mutta mä nyt tarkistan, että onks tullut vielä jotain muuta, mitä mä olisin vaikka missannut. Eli esim. Kenkiä on tullut. Ja nyt kun täällä on tää koko vartaloasu, niin pitää tota laittaa tälle joku muu asu, niin saadaan katsottua noi. Laitetaan nyt tuolle toi tota tommonen luukki. Eli 2 kengät on tullut ja nää kengät nyt taas näyttää siis mun mielestä Simsissä on niin paljon samannäköisiä kenkiä. Siis mun mielestä tää näyttää ihan joltain kengiltä, mitä meillä on. Ehkä silleen pari pientä eri yksityiskohtaa, mutta tällaiset siistit jotkut juhlakengät. Sitten seuraavana on jotkut tällaiset. No tämmösiä ehkä ei oo. Nää näyttää vähän erilaisilta. Jos menee joku tommonen outo tota niin kuin yksityiskohta värihommeli. Ja joo, ihan hienot kengät kyllä. Ja joo, mä en tiedä oliko tässä nyt kaikki niin kuin nämä jutut, että kitit on näitä, mitkä maksaa sen about 5 €. Mä voisin mennä siihen päävalikkoon ihan katsomaan, että siitä näkee silleen, että monta niin kuin vaatetta tässä on. Okei, tässä on saman verran tota, juttuja kuin tuossa esimerkiksi viime kitissä tuossa kasvihommassa. Eli 24 tuotetta, jos mä nyt oikein laskin. Eli tässä nyt näkyy, että mitä kaikkea tässä on. Mun MP, no noi neuleet oli kivoja, mutta en mä kyllä maksaisi 5 € siitä, että mä saisin kivoja neuleita. Et en mä tiedä, siis niinku ehkä noi koko vartaloasut on ehkä sellaisia, mitä tuskin tuun käyttää. Et no housuista oli ehkä niinku pari ihan kivaa. Ehkä niinku noi oli ehkä vähän oudot, mut no ja sit ne yhä täytti yöhousuilta. Mut en mä tiedä, siis kommentoi alas, että oot sä hommannut tän tai aiotko ostaa tän. Et okei, näissä pikkukuvissa kun katsoo, niin kyllähän noi silleen näyttää hienolta simeellä, mutta tota, joo, en mä tiedä, en mä kyllä itse tätä ostais. Ja mut on muuten kysytty, että voisinko mä tehdä päivitetyn Simstier-listan, kun on tullut niin paljon uusia lisäreitä, niin kovasti itse asiassa harkitsen, että mä voisin luoda taas semmosen kakkososan siitä. Mutta joo, mä toivon, että piditte tästä videosta. Muista heittää peukut pystyy videolle, vaikka nyt et välttämättä tykkäisi tästä, mutta niinku se supporttaa mua. Ja silleen, ja hyvää itsenäisyyspäivää, ja joo, me nähdään ensi videon parissa, toivottavasti piditte videosta, moi moi. Ai niin, ja mun piti muuten sanoa tähän loppuun, että jos haluat tulla munkaan pelaamaan Minecraftia, niin kannattaa katsoa mun YouTube-yhteisöpostaus, tai sit Instagramista, kannattaa olla keskiviikkona 6 kuulolla. Mut joo, me nähdään ensi videossa, moi moi.